Sadat Kadri, maanpäällinen taivas, tutkimusmatka sharia-lakiin, oma suomennos, on vuonna 2012 julkaistu populaaritietokirja sharia-laista, sen teologiasta ja historiasta. Kun otin tämän kirjan lukulistalle, pelkäsin sen olevan todella tylsää akateemista, lainopillista tai teologista analyysiä. Onneksi ei ole, vaan tämä on oikein viihdyttävää ja mukavaa luettavaa. En osannut ennustaa, että kuvailisin sharia-laista kertova kirjaa mukavaksi, mutta maailma onkin sairas paikka. Mikä on sharia-laki? Monet länsimaissa luulevat, että sharia-laki on Koranissa tai se on yksi lakikirja, joka koostuu pelkästään rajojen hakkaamissäännöistä ja naisten sortamisohjeistuksista. Kumpikin näkemys on väärässä, mutta se ei estä ihmisiä olemasta aivan varma, että sharia-laki on pahin asia ikinä. Tämä onkin hyvä tietokirja aiheesta, koska se olettaa, että lukija ei tiedä yhtään mitään sharia-laista kuin sen, että ei siis käyttää sitä perustellakseen, miksi lasten käsi tulisi hakata irti varkaudesta. Sharia-laki on yleisnimitys Jumalan inspiroimille laille, jotka perustuvat profeetta Muhammadin elämän teoista ja sanoista vedetyistä tulkinnoista. Näitä lakeja ei ole kuin muutama Koranissa. Suurin osa sharia-laista onkin koottu kirjoihin hadith, jotka kuvailevat, miten profeetta Muhammadista on kerrottu tehneen tai sanoneen johonkin tilanteeseen ja mitä näistä sanoista ja teoista tulisi tulkita. Näitä kirjoja on tuhansia ja niiden tulkintatavoja on kymmeniä. Puhumme siis laajasta lakikokonaisuudesta, joka koskettaa melkein jokaista elämänaluetta. Vain pieni osa shariasta edes käsittelee rikostuomioita ja häviävän pieni osa edes mainitsee rajojen irti hakkaamista. Asiaa pahentaa vielä se, että suurin osa hadithista kirjoitettiin 200 vuotta profeetta Muhammadin kuoleman jälkeen. Tämä pitkä aikaväli on mahdollistanut väärennöksiä ja koulukuntien välisiä kiistoja yksittäisistä kokoelmista. Puhumme siis todella suuresta sotkusta, jota harva tavallinen muslimi viitti edes vaivata mielensä. Muslimeille sharia-laki tarkoittaa vain Jumalan lakia, joten tietenkin kaikki muslimit kannattavat sharia-lakia, koska sharia-lakiin kuuluvat hautausmenot, rukoilu ja paastumissäännöt. Mutta siihen suurin osa tavallisten muslimien ymmärrys sharia-laista yleensä rajoittuu. Sharia-laki ei ollut profeetta Muhammadin laatima, vaan vasta profeetan kuoleman jälkeen kirjoitettiin, valikoitiin ja editoitiin. Sharia-lakia voitaisiin verrata katolisen kirkon sääntöihin, joita on myöskin tuhansia, eikä Jeesuksella ollut mitään asiaa niiden laatimisessa. Rakenne. Kirjan rakenne on kirjan oman henkilökohtaisen tutkimusmatkan kuvaileminen ja erilaisten teologisten ja historiallisten faktojen pohdiskelu ja analyysi. Tässä on siis sekoitettuna erilaisten islamilaisten koulukuntien uskonoppineiden vastauksia erinäisiin kysymyksiin, historiallisten hahmojen tekojen kuvailua, teologian selostusta ja ajankohtaisten tapahtumien analyysiä. Kadri kirjoittaa todella sujuvasti, joten paksuudesta huolimatta lukeminen oli todella helppoa. Tässä oppi paljon Lähi-idän historiasta, kulttuurista ja politiikasta sharia-lain ohella. Otsikosta huolimatta tämä ei ole vain lakeihin keskittyvä kirja, vaan laaja kokonaisuus. Historia. Kuten aiemmin sanoin, sharia-laki alettiin laatia kalifin toimesta vasta 200 vuotta profeetan kuoleman jälkeen. Ennen sitä suurin osa laista olivat paikallisten yhteisöjen tai valotetun Persian lakeja. Maallisiin lakeihin oli sekoitettuna muslimiyhteisön omia tapoja, joita oli jäänyt profeetalta. Kun islamilainen imperiumi laajentui kauas Arabian nimimaalta, eri kansojen tavat alkoivat häiritä muslimin vallottajia. Samalla mitä kauemmaksi muslimit menivät alkumaastaan, sitä erilaisemmiksi näiden lait alkoivat muuttua. Islamilainen kalifaatti tarvitsi yhtenäistä lainsäädäntöä, jotta uskonto ei hajoaisi lukuisiin uskontoihin ja aiheuttaisi itse imperiumin hajoamisen. Jälkiviisesti voimme todeta homman menen plörinäksi. Kirjassa huomaa, että kalifaatin historia on sama sekoilua kuin keskiaikaisten eurooppalaisten kuningaskuntien selkänpuukotuksien, juonittelujen ja sotien historiaa. Sharia-laki laadittiin puhtaasti poliittisista syistä, suunnilleen samalla perversillä politikoinnilla kuin Nikean kokouksessa Raamattu. Mutta yksi asia sharia-lain laatijat tiesivät, mutta nykyiset fundamentalistit ovat unohtaneet. Laki laadittiin paikallisiin oloihin ja tiettyä aikakautta varten. Vain tietyt lait todettiin ikuisiksi, eikä niitäkään aina otettu tosissaan seuraavien hallitsijan toimesta. Sharia-laki on niin laaja, että siitä jokainen muslimihallitsija sai poimittua mitä ikinä huvitti sillä hetkellä, eikä kukaan voinut kyseenalaistaa. Tämä sharia-lain luova tulkinta mahdollistikin islamin kulta-ajan, joka oli vähiten uskovaista aikaa. Islamin kulta-aikana tiede ja filosofia edistyivät huimasti, samaan aikaan kun Eurooppaa elettiin avoviemäreissä ja Suomessa pelättiin jokikeijuja. Mutta ennen sitäkin oli muslimihallitsijoita, jotka vähät piittasivat alkoholikielosta, naisten huiveista ja sun muusta purismista. Esimerkiksi 700-luvulla kalifaatissa homoissa jopa ristin pukeutuminen olivat sallittu.
Mutta kaikki muuttui, kun 1200-luvulla mongolit tuhosivat kalifaatin. Monet luulevat, että ennen tapahtuneet ristiretket olivat tragedia muslimeille. Oikeastaan ristiretket olivat vain pieni rajakahakka muslimien perspektiivistä verrattuna mongolien vallotukseen. Mongolit tuhosivat niin totaalisesti islamilaisen imperiumin, että se ei koskaan toipunut siitä kunnolla. Esimerkiksi myöhemmin ottomaanit ottivat vallan Lähi-idästä, mutta eivät hekään onnistuneet palauttamaan kalifaatin samaan loistoon. Mongolivalloitus oli niin järkyttävä tapahtuma muslimeille, että jotkut alkoivat ajamaan paluuta esi-isien aikaan. Islamilainen fundamentalismi alkoi kehittyä ja se synnytti kokonaan uusia tulkintoja sharia-laista. Viimeisin uudistus olikin 1800-luvulla salafistien toimesta, jotka ovat kaikista tiukempia islamilaisia fundamentalisteja, joita nykyään on. Onkin huvittavaa, kun törmää ihmiset, jotka vaativat islamia uudistumaan, kun kaikki islamilaiset fundamentalistit ovat historiallisesti olleet ne uudistajat. Islamilaista folkloristiikkaa. Sitä en tiennyt, että sharia-lain laatiminen kesti niin kauan, koska alun perin muslimit vastustivat profeetta Muhammedin sanomisen kirjoittamista. Muslimit uskovat, kuten muinaiset suomalaiset, että suullinen perimätieto oli arvokkaampaa kuin kirjoitettu. Muslimit uskovat, että profeetan elämän ja pyhien lakien ääneen kertominen oli tehokkaampi tapa siirtää informaatiota jälkipolville kuin kirjoitettu teksti. Vasta 200 vuoden kiistelyn jälkeen viimein uskonoppineet alkoivat nähdä tarpeelliseksi koota suullinen perimätieto paperin ja editoida ne lakikirjoihin. Kuten Lönnröt aikanaan, monet uskonoppineet lähtivät matkustamaan pitkin kalifaatia, kooten ihmisten suullista perinnettä profeetasta. Monet olivat fantastisia kertomuksia Muhammedin ihmetteoista ja muita paikallisia legendoja, mutta perimätiedon sijassa oli erilaisia kertomuksia siitä, miten profeetta oli joskus noussut kamelin selkään tai mitä kättä hän käytti juomiseen. Tämä tarkoittaa, että islaminen laki oli ajassa muuttuva, niin suullisen perimätiedon kuin lakikirjojen aikakaudessa. Jopa silloin, kun määriteltiin, että laki ei voinut enää tulkita, lakia uudelleen tulkittiin tai osia jätettiin huomiota. Vasta hiljattain islamilainen fundamentalismi on saanut yliotteen tietyistä islamilaisista koulukunnista, kuten deobandeista. Kritiikki. Kirjalla ei kuitenkaan vain esitä, miten ihanaa sharia-laki on, vaan tässä kerrotaan varkaiden käsien hakkaamisesta ja avioliitosta pettyneiden kivittämisestä. Qadri analysoi hyvin syvällisesti islamin rikoslakia kaunistelematta. Esimerkiksi, vaikka hudut-tuomioiden täyttöönpano on teoreettisesti hyvin vaikeaa, korkean todistustaakan takia Qadri ilmaisi selkeästi, miten sairasta on kivittää tai ruoskea ihminen. Kirjassa analysoidaan myöskin Saudi-Arabian, Iranin ja erinäisten jihadistien valtaamien alueiden sharia-lain täyttöönpanoa. Tämä ei siis ole niitä anteeksi pyynteleviä kirjoja, jotka pyrkivät valkopesemään sharia-lakia, vaan hyvin puolueeton kirja, joka heittää kaikki faktat tiskiin. Kirjassa saa mielikuvan, että mitään todellista pyhyyttä shariassa ei ole, mutta kirjailija myöskin kritisoi ankarasti vasta jihadisteja, jotka kampanjoivat kuvitteellisia sharia-lain implementointiyrityksiä vastaan. Naurettavin tapaus oli Oklahoman osavaltiossa, missä kiellettiin sharia-laki, vaikka kukaan ei ollut sitä edes vaatinut, ja lopulta laki piti pidoa, kun saatiin selville, että sharia-lain kielto tarkoitti, että muslimit eivät voineet hauta omaisia islamilaisin menoin. Yhteenveto. Sadat Qadri, maanpäällinen taivas, tutkimusmatka sharia-laista, on paras populaari tietokirja aiheesta ja islamilaisesta historiasta ja politiikasta, mitä löytyy. Harmi, että kirja ei ole suomennettu, koska tämä on hyvin monipuolinen paketti, jota kaikkien islamista kiinnostuneiden olisi luettava, sen sijaan, että perustaa näkemyksiä someen kiertäviin kuvamakroihin.